Teknavi on tällä hetkellä varsin tuulisessa Meksikossa tutustumassa uuteen Audi Q5. Muotoilullisesti uusi Q5 noudattaa Audin hyvin perinteistä linjaa. Terävä kylkipokkaus jatkuu taakse asti, mutta muoto on tuotu pyöränkaarien kohdalle pienellä pullistuksilla. Keulassa on tuttu maski ja joku voisi ehkä sanoa, että hieman tylsän näköinen auto, mutta tämä on Audin nykylinja selkeästikin. Lähdetään seuraavaksi kokeilemaan, miltä Q5 tuntuu tuolla tien päällä. Audi Q5 tekniikka on pitkälti tuttua sisarmalli A4:sta. Suomeen tulee alkuvaiheessa kaksi tehoversiota 2-litraisesta dieselistä ja molemmat ovat aina nelivetoisia sekä automaattivaihteisia. Mallista täydentyy myöhemmin myös tehokkaammalla V6-dieselillä. Ensikoeajolla pääsimme kokeilemaan tehokkaampaa 2-litraista. Uudistunut moottori hoitaa tehtävänsä kuten pitääkin ja tarjoaa vaivattoman suorituskyvyn. Vaihteisto puolestaan aiheuttaa pientä odottelua etenkin liikkeelle lähdöissä. Tämä on harmittava, joskin varsin yleinen ominaisuus kaksoiskytkin vaihteistoille. Nopeuden noustessa voimalinjan toiminta paranee ja kuljettaja voi myös itse valita käytettävän vaihteen. 2-litraisten moottorien yhteydessä Audi käyttää uutta Quattro Ultra nelivetojärjestelmää. Vain tarvittaessa käytössä oleva neliveto pienentää kulutusta, mutta ajon aikana järjestelmän toimintaa ei käytännössä huomaa. Alustan osalta suurin uutuus on ensimmäistä kertaa tarjolla oleva ilmajousitus. Jo ensi metreiltä lähtien huomio kiinnittyy hieman yllättävään pintakovuuteen. Tien pienet epätasaisuudet tuntuvat auton sisällä turhan selvästi. Isoissa heitoissa ja esimerkiksi heikkokuntoisella hiekkatiellä alusta puolestaan toimii kuten pitääkin. Sisätilojen osalta uusi Q5 edustaa Audin pelkistettyä linjaa. Ohjaamo on lähes identtinen reilu vuosi sitten esitellyn sisarmalli A4:n kanssa. Kuljettajan paikalla kaikki siis on hyvin kohdallaan ja ratin takana on helppo löytää hyvä ajoasento. Multimediajärjestelmää käytetään keskikonsolista löytyvällä kiertokytkimellä ja mittaristoksi on tarjolla isolla näytöllä toteutettu virtuaalinen mittaristo. Ensimmäiset kilometrit uudella Q5:lla on nyt takana päin ja voisi kliseisesti sanoa, että tämä on aika tylsän hyvä auto. Tekniikka on tuttu A4:sta, kaikki toimii hienostuneesti, viimeistely on laadukasta. Ja nyt meillä oli tosiaan ilmajousituksella varustettu auto, joka etenee kyllä tuolla tiestöllä tosi nätisti. Jäädään mielenkiinnolla odottaa, miten vakioalustainen rautajousituksella varustettu auto toimii sitten tuolla Suomen oloissa.